Hei, tervetuloa messiin. Soitetaan tämän päivän vieraalle. Ollaan tosiaan lentokentällä ja täällä on tosi hankala löytää yhtä mitään. Toi ei, on varmasti se. Eikö se toi? Siin. No tuolla. Ei vastannut, mutta tuossa hän nyt on. Eli Levi äijä. Kora! Ola! Hyppääks sä kyytiin? Hyppätään kyytiin. Mies. Hyvää päivää. Kiva tavata. Ja tervetuloa Hesaan. Ai vitsi. Tää on ihan ensimmäinen kerta Helsingissä. Tää on nyt kyllä, tää on nyt niinku Levi äijä goes. Hesa äijä. Mitä sä täällä teet? Me tultiin nyt hakemaan, kun soitit, mutta... No nyt mennään kattelee vähän maisemia ja... Ajattelin, että voisit pitää pikkuisen sellaisen Tour of Helsingin tyyppisen jutun. Katsellaan vähän maisemia, katsotaan meininkiä. Meillä on sellainen vanha vitsi tuolla pohjoisessa, sellaista Lapin miehestä, joka tulee Helsinkiin. Sanoi, että piti hän sitä tulla katsoa, että minkälainen porukka sitä lähettää naisessa nussittavaksi tuonne Lappiin. Joka talvi, että meillä on mennyt siellä tehdä empiiristä tutkimusta. Ja... Okei, katsotaan mihin päädytään. Mihin sä muuten ylipäätänsä haluaisit mennä? Sulla oli hirveä lista. Mä kyselin Hesan ykkösmestat, mitkä on must nähdä. Wow! Aha. Tää liikkuu. Niin. Mitä vittua? Nyt ouria. Niin mulla on Facebookista lista asioita, mitä pitää nähdä. Laitan käymään niitä läpi, käymään katsomaan. Näyttäkää mulle paras puoli Helsingistä. Mulla on kuitenkin suuri osa mun musiikin kuuntelijoista on Helsingistä, mikä oli mulle yllätys. Pitihän tulla katsoa, että minkälaista sakkia täällä on. Spotifyssa ehdottomasti Helsingissä kuunnellaan eniten mun musaa. Niin... Okei. Okay. Jos täällä ei olisi jo valmiina Hesa-äijä, niin mä voisin vaihtaa silleen. Vaihtaa leiriin, mutta kyllä. Niin läänin mukaan, missä ollaan. Mut hei, lähetän kattelemaan, mitä tästä lähet löytyy. Joo. Mä oon kaikki mulle uutta ja hienoa. Onks se nyt jo pois lähdössä? Kun... No nyt ollaan. Stacey. Oliko niin paha pettymys? Mä oon kuullut puhuttavaa tästä paljon. Kaikkea on puhuttu. Mitä täällä tehdään? Tästä sä voit lähteä vaikka kotiin, jos sitä on tullut. Niin, mutta mitä täällä tehdään? No. Jos tullaan Staceylle, mitä täällä tehdään? Hengaillaan. Ei tässä kummempi paikkaa. Vaihdetaanko maisemaa? Vaihdetaan seuraava. Maisemaa. Seuraava paikka. Wow. Oodi. Joo. Mikä tää on? Kirjasto. Vitsi, no. Mennään katsomaan vähän näyttä siistiä. Mäkään ihan kaikkea tiedä, mitä täällä on. Kirjasto, sit yksi isoin, siistein, kiitos vaan kerrankin kansakunnalle ja valtiolle, mahdollistaa studioita junnuille. Okay. Kirjastokortilla vaikka 4 tunniksi. Se on hyvä juttu. Täyden varustettu studio. Musan tekemiseen. Eli tää on kirjasto? Tää on kirjasto. Vaikka... Siltä näytä, että tässä ei ole yhtään kirjaa. Tai muutama kirja. Mä ajattelin tästä raflaavaa rappilifea. Me ollaan käyty juna-asemalla ja kirjoittaa. Mikäs seuraava? Vanhojen palvelutalo. Kelaa. Käydään tsiikaa, hei. Mitä vittu? No. Okei, tää on. Mitä? Kyllä tää oli tän arvoinen reissu. Siis mitä nyt? Siis nää liikkuu nää portaat. Siis nää portaat? Mitä oli? Liukuportaat. Wow. Ei oo Levi. Ai ei oo. Ei mitä vittu nyt? Mitä nyt pitää? Katsi hyppää tästä. Hyppää silleen kunnolla. Kirjastossa pitää olla hiljaista. Okei, viimein löydettiin kirjojakin. Mä mietin, että on jännä kirjasto, kun mä luin jostain, että huumekauppa on siirtynyt kirjastoihin. Niin täällä on, kato... Täällä on syys touhuu muut. Tietäjät tietää. Mä tuosta on tän näkötyin hakemassa. Aivan jäätävä. Sitten että se mulla fiilis kuin Leonardo DiCapriolla siellä Titanicin. Tiettä tai... I'm the king of the world! Upeeta.
ton mä oon nähnyt jos. Mikä se on? Eduskuntatalo vai? Toi. Joo. Haluatko sä käydä siellä? Kyllä mä tulin edustaa. Käydä. Tässä on nyt kaksi äijää. Toinen pelasti meidät venäläisiltä ja toinen pelastaa arjen murheilta. Oletko muuten käynyt Kiasmassa ikinä? En, mutta on kuullut, että sinne jos käyt vääntään pökäleen, niin se voi olla moderniakin taidetta. Siis kaikista härskein taideteos, siis taideteos. Just jengi paskaa blenderiin ja se pyörii tuolla ja siinä. Mitä mieltä? Paskaa silti on. Ei tosta saa kävellä. Tää ainakaan kannata, voit jää alle. Oisin ehtinyt. Sä tiedä mitä toi tarkoittaa. Mikä? Toi punainen valo. No, mitä? Tuo. Mitä sen näyttää? Ei meillä tollasii oo. Hä? Punaisiin päin. Ja toinen käsi tämä. Nyt saamme. Anteeksi, onks jäbäkin tullu edustaa? Mä oon Levi äijä. Suomen Levin. Voiks mä ottaa pieni selfie? Keep rapping. Pääseeks äijä Ineas? Nyt tänne sisälle. Niin. Nyt sinä käyn päälle. Käydään kokeilemaan. Täällä se valtio on kerma koko. Niin, siis on näin hyvä. Onko tänne mitenkään mahdollista päästä katsomaan paikkoja? Mä oon eka kertaa Helsingissä. Sattui olemaan mainitsi. Joo. Laarikki silleen oli järjestetty tapaamista tai tiedosta. Joo, saaks tää kuvaa? Pääseekö tonne ihan oikein? Okei. Istu toko on päällä. Ei pääse. Ainut mihin pääset, on tuossa ulkona saatte kuvata. Ei rakkuville puolesta ja sisälle ei tänään pääse. Sitten ikään kuin edustaa. Jos saatte nyt kansanedustajan päästä vielä sisään. Onko Alatalon Mikko vielä? Tämä Alatalon Mikko käy paljon Leville. Ei ole enää. Ei ole. Kerro terveisiä. Hei. Kerro terveisiä. Hei, oli kiva käydä. Joo, se Alatalon Mikko käy tosi paljon Levillä. No, se on ollut hyvä. Kiva ei, nähdä. Ei ollut, ei ollut nyt paikalla. Ei ollut mun hommi siellä. No? No itto. Oliko tuli vähän ahdistavaa olla semmonen niinku... Oliko liian virallinen olla? Oli vähän sellainen niinku vankilaa olisi mennyt silleen. Eto, kohtainen riisuu mut alasti ja ruuttaa letkulla putsaa sieltä. Sitä ei saatu kuvata. Ei, tässä saa kuvata. Mä haluan käydä fiilistelemaan kohdallaan. Kansalaiset! Medgörjare! Neljä ei on täällä. Mikä täällä on meininki? Kyllä meillä on parempi meininki. Ei täällä oikein pöhise nyt. Okei, mulla on tässä tällainen lista, niin kuin mä kyselin Facebookissa, että mitä pitää nähdä stadissa. Mm. Sanokaa heppu nappaa. Oodi, se mä käytiin. Zetor. Ei mennä Zetor. Punavuorikierros. Joo. Mannerheimin patsas, check. Sibelius Monument. Se on tuolla rannassa. Pitää mennä vähän matkaa tonne päin. Rautatieaseman Watkins grilli. Liukuportaat, liikennevalot, check. Foorumin mäkki. Soho, Sirdie, Tornibaari, hotelli Clarionin baari, valtava. Eikö sulla ollut nälkä? No. Pitäisikö hakea siitä Foorumin mäkistä tai sulle? Foorumin mäki, let's do that. Se olisi seuraava. Mitäs se monumentti sitten? Käydään siihen. Katsotaan mitä, okay. Mitä matka tuo tulee. Tästä mä oon kuullut puhuttavan paljon. Kuulemma tuplajuusto is the shit. Yes. Tuplajuusto.
Tuplajuusto hampurilainen, kaksi mehevää pihviä, juustoa, sämpylä. Mä sain tällaisen. Mitäs, mikäs arvosana? No kyllähän se niinku menee sellaisena snäkkinä. Mut mä oon nähnyt niinku isompiakin tuplajuustohampurilaisia. Kahvi on hyvä. Mä ajan kahvinarkki. Jos sitä voisi vetää nokkaan, niin vetäisin. Voisin väittää pieni ongelma jopa. Okei. Okay. Tuota, kaikilla meillä on ongelmia. Ja jotain mihin upottaa huolet ja murheet. Kahvi is very good. No nyt näkyy pitäjä. Isot on mestat. Ei tää nyt voita sitä, kun levitunturi huipulta kattelet mua. Se on 531 metriä meren. No, mitäs mielessä? Kyllähän tonne jängiä mahtuu. Mitäpä itse ajattelit? No kuten sanoin, niin kyllä se maisema levitunturin huipulta on vielä vähän enemmän sivelee silmää ja sielua. Ei oo yhtä kivistä. Helvetisti jengiä. Jatketaan hommatko. Mihin sitten? Sibeliusta moikkaamaan. Jengi jättää näitä niitten skoottereita täällä ihan. Säkin voit ajaa sen kyllä. Mistä niitä näitä saa? Mistä niitä saa? Haluuks ajaa? Mä voin vuokrata tuon sulle. Tän? Joo. Tai kyllä sä saat ton punaisenkin, jos sä haluat. Tulla eri välit. Vittu! Haluuks sä lähteä ajelemaan? Okei. Okay. Hei, ihmiset oli kiva tuntea. Ootava hetki. Kuolema korjaa. Noni. Miten tää toimii? Ota sitten se jalka vekki. No niin. Se vissiin lähti sinne monumentille. Kato. Sä lähit väärään suuntaan. Pitää mennä sun pitää mennä tuota kautta. Tää on mun juttu. Lumilauta. Nopeus ja vääjäämätön kyllästyminen. Mieletön kaupunki. Stadi on ollut mulle hyvä. Oliko tää parempi kuin Stacy ja eduskuntatalo? Ja... Eduskuntatalolla pöhisi vähän aikaa. Stacy, Oodi, vähän pettymys siellä. Mutta tota, tää oli sen arvosta. Hesa. Jatketaanko matkaa? Oi Jean. Oi Suomi, katso sinun päiväs koittaa. Yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja aamun kiuru kirkkaudessa soittaa. Kuin itse taivaan kansi sois. Yön vallat aamun valkeus jo voittaa. Sun päiväs koittaa, oi synnyin maa.
Kiitos. Oi nouse Suomi, nosta korkealle. Pääse pelöimä suurten muistojen. Oi nouse Suomi, näytit maailmalle. Sä että karkoitit horjuuden. Ja ette taipunut sä sorron alle, on aamus koittanut. Ai synnyin mä! Ei jätetä kesken, ei vaan voi jättää. Oli kova. Toi oli tosi kova. Tuli vähän yllättä.